Kutsutko maan rohkeita ja uljainta ritaria? Oi kyllä! Harmi sait meidät. Hassu sekaannus. Sopiiko? Sopii. Pyydän, rukoilen teitä. Surmatkaa peto! Minä olen raukka, pelkään! Mutta uskallat käyttää sukkahousuja? Voisiko joku hiljentää tuon miehen? Kiitos. Pyydän. Auttakaa minua! Hyvä on, mutta älä halittaisat listi sen ite. Oi kiitos! Mitähän tehtäis tuolle? Tulkaa komentokeskukseen. Missä se on? Meillä ei kyllä ole sellaista. No nyt on. Täällä näin on suuri Liskon tappokeskus. Muuten sulla on silmäpako. Missä? Menipään halpaan, menipään halpaan. Peto on pysäytettävä. Pakko hyökätä. Ja nyt tohtori Yamamoto. Olkaa hyvä. Lohikaarme on hyvin arvokas tieteelle. Sitä on tutkittava. Ja nyt Perry Mason. Oi, tätä turmellusta. Toisaalta, antaa olla. Joten taidetaan olla vaan me vastaan lohikäärme. Päätä mahkaa, kimppo vaan, pari valkkaa, tanssitaan.